Eli nyt tää on testiä. Testi. No onks noi tarpeeksi isoja sulle, Niko? Ja mulle. No, en mä oo koskaan nähnyt isompiakaan hevosia. Mä otan haasteen vastaan, ei siinä mitään. Että väät ihan tälleen niinku kylmiltään tässä. Joo. Tää et rupee verryttelemään ja venyttelemään. En mä tarvitse. Kyllä pitäis varmaan vähän miettiä. En mä mieti sen enemmän. Saisiko tosta joku? Siinä on helppo hymyillä. Niinpä. Viimeksi oli näin hauskaa, kun meidän neitsyytemme. Viime vuonna. No niin. Mitä sä kuvailet? Sua? Mä olen täällä juomassa. Tai niinku vettä. Jaa, sä ajat kotiin. Juu. Rotzecken, ha? Super. Und das ist was mit Freundin? Ja, Grüße aus Finnland. Super.